7.45. Heräsin 1,5 tuntia aikaisessa. Teki mieli mennä ulos. Puhin ylle punaisen hupparini. Auroralta saamani taki. Huppu tarpeeksi lämmin. Ei pipolle tarvista. Menin ulos. Kävin veistolassa kattoon, löytyisikö ulkoinen kovalevy niin sieltä. Ei. Kävin impivarassa maleksivia pikkuvelvollisuuksia hoitelemassa päiviltä järjestyksestä. Menin lenkille. Matkalla Liminan keskustaan runoilin puhelimen ääninauhuriin Liminkajoesta. Tapasin keittäjä tädin, jonka nimeä en koskaan muista. Rupattelimme minuutin. Sanoi mulle, että mene syömään aamiaista. Sanoin hänelle, että ei ole nälkä. Jatkoin söpön harrin lyytiä muistuttavan koiran ulkoilutusta. Lyytimäinen. Limingan keskustakin tuntui viehättävältä aamulla auringossa. Ajattelin silloin kirjoittana kohta ylös, mitä aamulla tein. Palasin opistolle. Söin aamiaista sittenkin. Leipii. Voilevät on parasta syötävää. Kirjoittamiskurssilla katsottiin 30-minuutin video Suomen itetaiteilijoista. Kiinnosti välillä. Välille jaksanut. Samalla kun Mikko höpötti, mitä lukuvuonna tapahtuu, ja sen jälkeen tämän viikon pienlehtikurssista, piirsin Leinosen Jasmiinalle saatanan, kun se ja Jeesus on sen lempparihahmot. Tulin tulokseen, etten halua tehdä pienlehteä, koska yritän pienentää taiteilun aiheuttamaa ekologista jalanjälkeä. Leena tahtoi, että poistan netistä videomaisen sarjiksen, koska se ei toimi, jos on irtonainen kontekstista. No miksipä ei. Harmitti vain vähän. Valitin Keijolle, kamera on rikki. Tessa kysyi, mitä sä teet 13. päivä? Luulin, että kysy mennessä aika myöhässä. Luulin, että joudun taas pulaan ja koitin muistella, millä tavalla rikoin sääntöjä 2 viikkoa sitten. En tietäkseni mitenkään vakavasti. Tarkoitti siis, voinko tulla kuvaajaksi 13.11. No, miksipä ei. Pieni tunne, oliks mulla sittenkin jotain silloin. Huuhailu hahuilin muiden opiskelun tekemässä tunnelmassa. Mikki teki loistavan minilehden, vaikka Mikko käski tekee ensi huonon alta pois. Jasminakin teki symppiksen. Muita en ehtinyt lukea silloin, skannailin. Kävin rukoushuoneella noin 4 minsaa. Toinen Leena teki jänisliima juttui äklöttyneenä. Päivi puhui kovaa ja talsahteli ryhikkäästi kuin lainvalvoja. Vihdoin ruoka, se oli käypää, vaikka olikin terveyttä pelottavasti rapistavaa tofu-sörsseliä. Siinä oli myös keitettyjä porkkanoita ja valkosipulia. Vihaan keitettyjä porkkanoita. Ja valkosipuli sopii vain yrttipatonkiin. Yritin saada Uniikin julkaiseen 24-sarjiksensa minilehten. Ei, se on ihan kamala tai jotain vastaavaa. Sanoin, että hän pystyy tekemään vain uniikkilinnamaisia sarjiksia. Tarkoitin yksinomaan, vain ei ole kuvaava sana. Ja se on juuri semmoinen sarjis, joten miksi käyttää energiaa uuden minilehden tarinan tekemiseen, kun voi siirtyä suoraan painoprosessiin. No, jospa julkaisee joskus senkin. Irrotin Rikunkaisen 24-sarjiksen seinästä. Sitä ennen olin sanonut, että siitä on pakko tehdä A4-kokoinen lehti. Vetelehin loputkin koulutunnit ei haitannut. Mikko sanoi, että ulkoinen kuvalevy niin on veistolas löytyy. Huomasin, että kamera toimii, kun latautuu. Keijo puhui mulle kamerasta videoilusta. Luin Jarkon ja Riikan lehet mahtavia. Suvi teki Suomen ilmastoa ihmettelevän, joka hämmentäisi lämpimämpien maien asukkaita. Keijo teki sen taideteoriaa kuvilla kertaavan. Kiintoisa pätevä. Tessan kanssa juttelin puolväitellen taiteilijan omistautumisesta. Tessa, jokaisella oltava hajurakoa itteensä ja taiteensa välillä, ettei kuole tunteilun poimasta. Mäpä sanoin toisin. Eikä tässäkään juuri noin sanoin puhunut, mutta tarkoitti noin. Välipalalla taas voitaikina viineri. Vien lämmin. Kidesokeri tällä kertaa sulempaa. Maistu paremmalta.
Annoin Katille luettavaksi Mothman Comics Nite. Maailman epämiellyttävyys oli alistellut mua höyhen kutitellen koko päivän. Välipalan aikana se purkautui kuin finni. Luin Teron lehen yksittäisiä hienovaraisella otteella vitsikkäitä kuvia väsymyksestä. Peukutan. Pähkäilen, miten onnistuisin lyhentämään yhden tarinan. Onnistuin. Tästä innostuneena ja alakuloisena tein tämän. http://tuhkanpoliisit.blogspot.fi/2015/10/outo.html. Alakulo ja kello jo 19. Laura Manninen skannasi ja fotosoppaili Halloween-pilejen julistetta. Menin Katin huoneeseen. Olo keveni. Alkoi vähitellen siitä, että yhtä hyvin voisi alkaa rikolliseksi, vaikkei haluaisi. Pikkurikollisuus on kannattavaa, hän luuli. Juttelimme myös muista asioista. En tahtonut mennä kauppaan. En mennyt. Nukahin, koska en kestä maailmaa. Kati nukahti mun jälkeen. Heräsi. Ajattelin mennä nukkuun omassa käytössäni olevaan huoneeseen. Kati heräsi. Jäin. Ei nukuttanut enää. Havainto piirsin hänen. Vittuillemme toisillemme. Katia nauratti, kun Heikki Länkinen kuorsas kuin jokin porakone terävästi. Kuului Katin huoneeseen asti, mutta kyllä hän pystyi silti nukkuun. Aloin taas poistelemaan sähköpostiluonnoksiani. 800 postilaatikossa on liikaa. Otan kaikki hyvät idikset talteen. Päätin tehdä pienlehen, koska ei se paljoa maailma raasta. Pieni painos. Minkä tarinan teen, perkele? Katoin, millä viikolla osallistun opetukseen. Muistin, että 30 päivän piirustushaasteen pitää ja Katja Ronkainen haastoi kaikki tekeen vuorokauden ajan 24 kuvaa niin monesta aiheesta. 13.11. vittu, ei kun ei olekaan, huomasin heti. Sosiaalisoinnista ja normaalista poikkeavasta tapahtumisesta saan energiaa, vaikka kuka hankii jossain välissä. Kerron riuskasti heiluen, miten hösellän. Katia taas nauratti. Menin Impivaaraan skannaamaan. Katin päästin nukkumaan ja siinä ohessa aloin mistä liian syystä kirjoittaa liian pitkää tekstiä siitä, mitä olen tehnyt.